Kiitos, hyvää iltapäivää minunkin puolesta. Mä jo tässä, kun tätä tilaisuutta suunniteltiin, sanoin, että 25 minuuttia minulla ei ole kerrottavaa ihmisoikeuskeskuksen työstä sosiaalisten oikeuksien edistäjänä. Ihmisoikeuskeskus on vielä varsin tuore viranomainen, mutta kyllä minä siitäkin kerron. Pikkasen kerron kuitenkin taustaa. THL 5.5. Mä luulen, että se on toi se. Ei. Olisiko ollut sitten? Joo. Meidän oranssiväri. Eli kerron pikkasen kuitenkin, että mikä ihmisoikeuskeskus on ja mikä on kansallinen ihmisoikeusinstituutio sitten siitä meidän työstä. Ja sitten sellaista pohdittavaa, että mitä me mietimme ja mitä ehkä muidenkin sosiaalisia ihmisoikeuksia edistävien tahojen, mitä he miettivät ja mitä heidän ehkä tulisi miettiä näiden oikeuksien edistämisen osalta. Ja missä on, käytän perinteisesti näppäimistöä. Ihmisoikeuskeskus on siis viranomainen, jolla on lakiin perustuva laaja mandaatti edistää perus- ja ihmisoikeuksia. Me edustamme pääsääntöisesti Suomen kansallista ihmisoikeusinstituutiota näiden instituution kansainvälisessä yhteistyössä. Tämä on ihan kauhean byrokraattista kieltä, pahoittelen. Meillä on valtuuskunta, joka kokoontuu noin 4 kertaa vuodessa. Me emme käsittele yksittäisiä kanteluita. Siinä mielessä meillä on tämmöinen nimenomaisesti edistävä mandaatti. Me ollaan hallinnollisesti osa eduskunnan oikeusasiamiehen kansliaa, ja lain mukaan kansallisen ihmisoikeusinstituution muodostavat eduskunnan oikeusasiamies, ihmisoikeuskeskus ja sen valtuuskunta. Tässä on tämmöinen yksinkertaistettu organisaatiokaavio tästä konklaavista. Kansallisen ihmisoikeusinstituution brändiä tai tätä nimeä tuskin tullaan ihan hirveästi Suomessa siinä mielessä markkinoimaan, että eduskunnan oikeusasiamies on vanha instituutio, 95 vuotta vanha. Meillä on ehkä tarpeetonta sotkea sitä kuviota. Se, miksi tällainen jos tämän sanoisi hallinnolliseksi himmeliksi meidän organisaatiokaaviota päädyttiin tekemään, oli se, että oikeusasiamies yksin ei olisi voinut muodostua Suomen kansalliseksi ihmisoikeusinstituutioksi ilman merkittäviä perustuslain lakiin meneviä muutoksia. Oli helpompaa kuitenkin rakentaa sinne sisään tällainen meidän kaltainen omilla tehtävillä varustettu ikään kuin, emme ole yksikkö, koska me olemme siellä hallinnollisesti osana, mutta toiminnallisesti itsenäisenä. Ja kansalliset ihmisoikeusinstituutiot perustuu sitten tällaiseen YK:n yleiskokouksissa hyväksyttyyn päätöslauselmaan, niin kutsuttuihin Pariisin periaatteisiin, ja näitä on eri puolilla maailmaa vähän eri nimikkeillä. Kaikki ei ole englanniksi National Human Rights Institution nimikkeellä, ne on commissions-tyyppisiä voi olla, tai Human Rights Center nimikkeellä, tai Human Rights Institution, niitä on eri nimisiä. Mutta niin olennaista on, että ne ovat lailla perustettuja, ne on hallituksesta riippumattomia. Niillä on laaja mandaatti to promote and protect human rights, tämä suojella ja edistää. Suomalaisessa valtiosääntöperinteessä me ollaan totuttu operoimaan tällä turvata-käsitteellä, joka ikään kuin pitää sisällään sekä positiivisia toimintavelvoitteita että passiivista pidättäytymistä, mutta englanninkieleksi puhutaan todellakin suojella ja turvata käsitteistä. Ja mä huomaan, että promote ja protect. Ja tuossa meidän niin kuin häkkyrässä ikään kuin se vahvemmin ihmisoikeuskeskuksen tehtäviin, ne ovat niitä edistämistehtäviä ja oikeusasiamiehen niitä turvaavia tehtäviä. Mutta tietysti tämmöinen edistäminen ja turvaaminen, niiden ero ei ole mikään ihan niin tarkkarajainen. Tällä hetkellä maailmassa on 108 kansallista ihmisoikeusinstituutiota ja Suomelle myönnettiin viime vuoden aivan viimeisenä päivinä niin sanottu A-status, joka on ikään kuin tämmöinen paras luottoluokitus kansallisten ihmisoikeusinstituutioiden vertais tämmöisessä arviointiprosessissa.
Ihmisoikeusinstituutiolla on omia verkostoja, kansainvälinen globaali verkosto ja Euroopan verkosto. Mä laitoin teille linkin noihin verkostoihin erityisesti, ja sitten poimin sieltä, mä en avaa tuota linkkiä nyt, mutta keitä kiinnostaa, niin voitte käydä katsoa. Saksan kansallisella ihmisoikeusinstituutiolla on erityinen tämmöinen taloudellisiin, sosiaalisiin ja sivistyksellisiin oikeuksiin liittyvä ohjelma, että sen takia otin tuon. Et se, kuinka paljon, minkälaisilla painotuksilla eri ihmisoikeusinstituutiot eri puolilla maailmaa toimii, niin se vaihtelee aika paljon, mutta karkeasti sanottuna voi sanoa, että kaikilla tulee olla laajasti käsittelyssä erilaiset ihmisoikeudet, että ei löydy varmaan sellaista instituutiota, joka keskittyisi pelkästään taloudellisiin, sosiaalisiin ja sivistyksellisiin oikeuksiin, tai toisinpäin sellaisiin, jotka keskittyisi pelkästään kansalaisoikeuksiin tai poliittisiin oikeuksiin. No sitten, tuon alkupläjäyksen jälkeen, jotta nekin salissa olevat, jotka ei vielä tällaista kansallista ihmisoikeusinstituutiota käsitteeseen ole törmänneet, niin muutamia esimerkkejä siitä, että mitä me olemme ehtineet tehdä tällaisen noin 3 vuoden toiminnan aikana. Mä meidän toimintakertomuksista ja omasta muistista, että minkä näköisiä asioita esimerkiksi me ollaan tehty. Me vastataan muun muassa YK:n ihmisoikeusvaltuutetun kyselyihin, ja sieltä on tullut kyselyitä, jotka käsittelee näitäkin teemoja. Me järjestetään tilaisuuksia aika usein. Me ollaan pidetty tilaisuus muun muassa Euroopan sosiaalisen peruskirjan järjestökanteluiden järjestelmästä ja yhdenvertaisuuslaista. Myös monia lukuisia muita. YK:n TSS-sopimuksen valvontaan liittyen List of Issues, Contribution YK:lle, lausuntoja eri valiokunnille. Ja sitten ihmisoikeusvaltuuskunnassa teemat on olleet keskusteluissa esillä. Ja sitten tämä ihmisoikeuskasvatus ja koulutus, jota tässä edellisessä eräässä yleisökysymyksessä pidettiin ehkä sellaisena niin kuin kosmeettisena, mutta meille tämä on kyllä ihan vakava asia, ja me uskotaan, että se on paljon muutakin kuin kosmetiikkaa. YK:ssa on laadittu sellainen julistus koskee ihmisoikeuskasvatusta ja koulutusta, joka lähtee siitä, että ihmisoikeuskasvatus ja koulutus on itsessään ihmisoikeus ja kuuluu kaikille vauvasta vaariin ajatuksella. Ja sen tulisi kattaa. Siinä määritellään ensimmäistä kertaa myöskin sen laatua. Ja nyt se selvitys, mikä me tehtiin, joka julkistettiin viime vuoden alussa, niin siinä oikeastaan sellainen keskeinen huomio, joka on mun mielestä tullut tänä päivänäkin se teema täällä hyvin esille, on se, että suomalaisessa ihmisoikeuskasvatuksessa ja koulutuksessa se, mitä me löydetään, ja nyt puhun myöskin nimenomaan perusopetuksesta, perusopetuksen suunnitelmista, opetussuunnitelmasta, lukio-opetuksen opetussuunnitelmasta. Perus- ja ihmisoikeudet näyttäytyvät arvoina, ei oikeuksina. Ja se on niin kuin hyvin vahva sellainen, varmaan sellainen, mä uskon, että siinä tarvitaan sellainen niin kuin iso paradigman ja ymmärryksen muutos, että opetuspuolella nähdään nämä kysymykset oikeuksina. Se leimaa, kun te luette, käykää vaan lukemassa perusopetuksen opetussuunnitelmia. Ne on nyt uudet muuttumassa, onneksi ihmisoikeusjärjestöjen ja myös ihmisoikeuskeskuksen varmaan niin kuin kommentoinnin ansiosta. Ja parhaillaan me ollaan juuri tänään, on tainnut Hanna näpytellä vastaukset lukion opetussuunnitelman perusteisiin. Siellä ihan sama näyttäytyy. Ja mä uskon, että tällä on iso merkitys kuitenkin, jos se varmasti vie aikansa, mutta on se, että jos ajatellaan, että nämä on kivoja asioita, joista voi valita, koska se viesti, mikä myöskin kentältä haastattelujen muodossa, tuli tällaisia kommentteja joltakin opettajilta kentältä, että kun ei me voida tuohon rasismiin puuttua, kun ihmisillä on sananvapaus. Tai sitten ihmisoikeuskasvatushankkeeksi nimetään monikulttuurisuuden edistämisen hankkeita. Ihan tärkeitä hyviä asioita ja hankkeita löytyy, mutta niin kuin se ydin, että nämä on ihmisten oikeuksia, niin se loistaa kyllä niin kuin poissaolollaan
puhuttiinpa niin kuin aika lailla koulutuksesta millä tasolla tahansa. Ja sen takia me uskotaan, että tämä on iso ja tärkeä asia, josta täytyy varmaan niin kuin aika monta vuotta jauhaa, jotta me saadaan se ymmärrys menemään. Ja sitten myöskin niin kuin lyömään läpi ja tietysti se, että oma haasteensa on siinä, että millä tavalla, mille ikätasolle, mille yleisölle ihmisoikeuksista puhutaan. Ja siinä meidän ihmisoikeusasiantuntijoiden taas täytyy olla nöyriä ja kuunnella pedagogiikan asiantuntijoita. Että me ei voida, meikäläinen lähtisi sinne lapsille tai nuorille jotenkin ihmisoikeussopimukset kädessä heiluen niin kuin lyömään päähän, että yrittäkää nyt oppia nämä, niin se ei varmaan ole se oikea tapa kuitenkaan. Että miten tämä perusviesti saadaan tuota muutettua niin kuin pedagogisesti järkevään muotoon ja sellaiseksi, että se ymmärretään, mutta siitä ei tule sitten sellaista liian suurta palaa, koska niin kuin me nähtiin edellisistä kalvoista valvontajärjestelmistä, niin tämä on kyllä sellainen pläjäys, että sitä ei niin kuin voi lukiolaisillekaan velvoittaa sen oppimista. Kokonaisuudessaan se ei ole varmaan tarkoituksenmukaista. No sitten mä oikeastaan siirryn vähän takaisin siihen tai eteenpäin siihen niin kuin pohdintapuoleen, että nyt jos me ajatellaan sitten, että millä tavalla perus- ja ihmisoikeuksia edistävänä viranomaisena, minkälaisia ajatuksia meillä nousee, niin tietysti se, että TSS-oikeuksissa on tiettyjä, niiden toteuttamiseen ja edistämiseen liittyy näitä tiettyjä erityispiirteitä, joista meillä on ollut jo tänään täällä puhetta hyvinkin paljon. Riippuvuus merkittävässä määrin käytettävissä olevista julkisista varoista ja julkisyhteisön velvoite aktiiviseen toimintaan. Se ei ole sinänsä nyt meillä niin kuin kansallisena ihmisoikeusinstituutiona nimenomaan tämä promote-käsite kansainvälisessä oikeudessa. Sitä on käsitelty ja löytyy tietysti ihan sekä meidän valtiosääntöoikeudesta että kansainvälisestä oikeudesta siihen ikään kuin sisältöä, että mitä se tarkoittaa muutakin kuin lainsäädäntöä, että se tarkoittaa politiikkaohjausta ja sitä, että julkinen valta pyöräyttää käyntiin hyviä hankkeita ja ohjaa rahoja näin poispäin. Mutta varmasti semmoisen niin kuin yleisten doktriinien edelleen kehittämisen tarve tällä alueella on sekä kansainvälisesti että kansallisesti. Kyllä siitä kertoo myöskin se kansainvälinen keskustelu kansalaisoikeuksien ja poliittisten oikeuksien ja TSS-oikeuksien välillä aika lailla. Ja myöskin se kansainvälisen politiikan realiteetti, että meillä on niin kuin suuri valtio Yhdysvallat, joka ei ole tätä kyseistä YK-sopimusta allekirjoittanut, ja sitten taas Kiina, joka on allekirjoittanut KP-sopimuksen, mutta ei toista. Ja kyllähän nämä niin kuin niissä kansainvälisissä keskusteluissa heijastuu, ja silloin niin kuin meidän työssä myöskin. Mutta muutamia tämmöisiä mietittäviä asioita meidän toiminnassa ja muutenkin. Kansainvälisten valvontaelinten suositusten tämän lainausmerkissä oikeaan osuvuus ja täsmällisyys. Ja kansainväliset valvontaelimet saa informaatiota paitsi hallituksilta, myös kansallisilta ihmisoikeusinstituutioilta ja järjestöiltä. Ja tämän informaation, niin kuin heille syötetyn informaation laatu, siihen mahdollisuus tuottaa, antaa heille hyvää informaatiota niin hallituksen kuin kansallisten ihmisoikeusinstituutioiden puolesta on todella tärkeää, koska se siirtyy sinne suosituksiin ja lyhyessä ajassa näiden komiteoiden jäsenten esimerkiksi täytyy omaksua valtava määrä tietoa siitä, että miten erilaiset kansalliset järjestelmät toimii. Sitten tämmöinen iso kysymys, joka ei koske meillä vain TSS-oikeuksia, vaan viranomaisena, jonka tehtävänä on edistää. Niin tämä, mitä me ymmärrämme oikeuksien edistämisellä? Onko se niiden tunnetuksi tekemistä, toteutumisen turvaamista laajasti tai tasoltaan hyvin, tai niiden laajentamista sisällöllisesti tai muuten? Saattaa olla niitä kaikkia, mutta tämä on tällaista niin kuin meidän sisäistä pohdintaa, jonka mä halusin kuitenkin avata teille, omankin pään sisäistä pohdintaa.
että me olemme niin kuin oikeudellisesti turvallisilla vesillä viranomaisena ja muutenkin, jos me ajatellaan niin kauan kuin me tehdään ihmisoikeuskasvatusta ja koulutusta esimerkiksi sillä tavalla, että me puhumme vakiintuneista tulkinnoista, mutta tällä maailmaa ei mene näin. Ne kaikkein mielenkiintoisimmat kysymykset on niitä, jotka on vähän epäselviä, joihin kohdistuu suurta poliittista painetta, joista ei ole vielä oikeuskäytäntöä. Ja mikä on silloin niin kuin viranomaisen tehtävä? Miten näyttäytyy siinä katsannossa Euroopan ihmisoikeustuomioistuimen ja vaikkapa Euroopan neuvoston ihmisoikeusvaltuutetun toiminta? Sielläkin on niin kuin selvästi toinen on konservatiivisempi, toiset on vapaampia toimimaan. Ja tämän niin kuin vähän avaaminen, mä uskon, että tämä on niin kuin myöskin sitä ymmärryksen lisäämistä poliittisessa puheessa, että mistä puhutaan, kun edistetään ja millä termeillä. Ja tässä on myöskin kysymys politiikan ja oikeuden suhteesta, että mitä kauemmaksi me mennään siitä jotenkin semmoisesta kivijalasta, minkä niistä normeista, vakiintuneista tulkinnasta, sitä lähemmiksi me aletaan mennä ehkä sitä poliittista keskustelua, ja joka tunnetusti juristeille on joskus vähän pelottavaa. Ja oikeasti, jossa täytyy käyttää aika paljon harkintaa, että miettiä, että mihinkä kaikkeen meidänkin tukea ehkä halutaan käyttää hyväksi. Ja ihmisoikeuksilla argumentointia, jota käytetään poliittisessa keskustelussa, kansalaiskeskustelussa, tiedotusvälineissä. Et mihinkä ikään kuin ketkä kaikki haluavat sen tuen kaapata itselleen ja millä perusteella. Ja en tarkoita kaapata nyt niin kuin pahassa mielessä, se voi olla hyvä se perusteettomasti tai perustellusti. Ja sitten viimeinen asia, lopetan tähän. Aina silloin tällöin kuulee ajatuksen siitä, että Suomessa, ja ehkä jossain määrin tässäkin, että tämän seminaarin tuossa esitteessä, että ei kiinnitetä tarpeeksi huomiota. Se on varmaan vähän kysymys siitä, että millä termeillä myöskin me puhutaan, että niin kuin mä olen ihan samaa mieltä siitä, että näitä ei tunnisteta oikeuksiksi, TSS-oikeuksia, mutta sitten kun me katsotaan, mä otin tuolta Kuntaliiton julkisilta sivuilta, kuntien ja kuntayhtymien taloutta vuonna 2015, kaupan, joka on varmaan seuraavalle puhujalle kovin tuttu, että kun me katsotaan, että sosiaali- ja terveystoimeen tuossa keskimmäinen lohko ja opetus- ja kulttuuritoimeen, joista oikeuksista me nyt puhutaan niiden toteutumisesta, niin sinne menee 78%. Ja sitten muistaakseni on vielä niin, että kulttuuria on jossain muussa lohkossa. Mä oon joskus 10 vuotta sitten kanssa näitä kalvoja katsonut, nämä on varmaan monelle tutut. Niin siinä mielessähän me emme niin kuin esimerkiksi kansainvälisesti näillä luvuilla voi sanoa, että Suomessa ei sosiaalisiin ja sivistyksellisiin oikeuksiin, TSS-oikeuksiin panosteta. Että jotain varmaan täytyy edelleen sitten tapahtua tuolla sisällä. Ja tässä mä toivon tältä yleisöltä myöskin meille varmaan apua tämän ymmärtämisessä ja kertomisessa, että kuinka me näillä luvuilla hahmotamme tätä TSS-oikeuksien kehittämisen tarvetta. Kiitos oikein paljon. Muutama täsmäkysymys tässä vaiheessa on aivan lyhyesti, koska meillä on 10 minuuttia jäljessä aikataulusta. Kiitos aivan erinomaisesta esityksestä asiassa, josta on ilmeisesti aika vähän tietoa, että tämä on niin uusi instituutio, että oli melkein kaikki uutta, niin mä olisin kysynyt tuon A-luokituksen merkitystä, että alustaja sanoi, että vuoden alussa tämä Suomen instituutio on saanut täydet A-oikeudet, niin mitä se oikein tarkoittaa käytännössä? Joo, sen suurin merkittävyys on siinä, että meillä on puheoikeus YK:n ihmisoikeusneuvostossa. Eli seuraavan kerran, kun Suomen UPR määräaikaistarkasteluraportti käsitellään ihmisoikeusneuvostossa, niin kansallisella ihmisoikeusinstituutiolla on puheenvuoro valtion jälkeen, ja kellään muuhan siellä ei ole sitä puheenvuoroa. Kansalliset ihmisoikeusinstituutiot on kaiken kaikkiaan niin kuin siinä erityisesti YK-järjestelmässä, mutta nyt yhä enemmän myöskin Euroopan neuvoston ja perusoikeusviraston keskeisiä yhteistyökumppaneita, eli kaikki nuo sopimusvalvontaelimet myöskin odottaa kansallisista ihmisoikeusinstituutioilta juuri muun muassa näitä alternative report tai
valtion raporttien lisäksi, ja se meihin kohdistuu siinä mielessä melkoiset paineet, ja ottaen huomioon, että nyt ihmisoikeuskeskuksen puolella meillä on 3 virkaa, kansallisella ihmisoikeusinstituutiolla toki kokonaisuudessaan noin 60, että oikeusasiamiehen kansliassa on noin 60 virkaa, mutta sillä tavalla, että meillä on 3 virkamiestä ja kaikki kansainväliset sopimukset edistettävänä, ja kaikille komiteoille, jos tuotetaan erinomainen alternative report, niin tiedät, että meidän työaika ei ihan siihen riitä, mutta me joudutaan tietysti fokusoimaan sitten, että mitä me tehdään, ja toki Suomen ihmisoikeustilanne ja tämä raportointitilannehan on ihan erinomainen verrattuna lukuisiin muihin maihin, että ei meillä nyt sitten taas siinä mielessä sellaisia odotuksia meidän toimintaa kohtaan, että esimerkiksi tämä ihmisoikeuskasvatuksen ja koulutuksen edistäminen tässä vaiheessa on ollut yksi selvä prioriteetti. Tuolla kalvoilla ehkä vilahti myöskin tämmöinen yritystoiminta ja ihmisoikeudet, koska meillä on siitä erityinen tämä meidän mandaatti, että meillä tämä yksityinen sektori ei ole suljettu pois, ja kansallisesta ihmisoikeusinstituutiolta odotetaan toimintaa. Oikeusasiamiehellään toimivalta rajoittuu julkista valtaa, viranomaisia julkista valtaa harjoittaviin. Mutta että me esimerkiksi voidaan osallistua, ja ollaan osallistuttu tällaisiin keskusteluihin, joilla pyritään yritystoiminnan ihmisoikeusulottuvuutta vahvistamaan. Hyvä, kiitos.